Mikä on keksipurkki? Keksipurkki on itse koottu opetusväline kuvataideopetukseen ja miksei muuhunkin. Se on erinomainen työkalu virittäytymiseen, lisätehtäviin ja luonnostelun tueksi. Mitä keksipurkissa sitten on? Esittelen tässä 2 kierrätysmateriaaleista kokoamaani keksipurkkia. Kirpputorilta voit löytää kaikenlaista kivaa. Lapset rakastavat pieniä ja outoja esineitä. Tärkeää on koota purkkeihin mahdollisimman paljon eri aisteja kutkuttavia tavaroita. Esimerkiksi pehmeitä esineitä, luonnon esineitä, kuten simpukoita, kiiltäviä perusmuotoja tai mattapintaisia perusmuotoja, pikkuleluja, pikkuesineitä keittiöstä, askartelumateriaaleja, pieniä palloja, munanmuotoja, lankakeriä. Esineitä, jotka ovat hieman outoja. Esimerkiksi painava mini-petankkipallo. Se tuntuu hauskalta, jos sen saa sokkona omaan käteen. Lisäksi on esineitä, joista ei ihan tiedä mitä ne ovat, mutta ovat jollain tavalla kiinnostavia. Tämä voisi olla kultainen kehys. Tässä taas on pehmeä pinta ja aukkoja sekä sydämen muoto. Se on hyvin erilainen kuin painava petankkipallo, ja sitä voi tarkastella monesta eri kulmasta. Asioita, joista et tiedä mistä ne ovat peräisin, voi hyvin kerätä keksipurkkiin. Ne kutkuttavat mielikuvitusta ja saavat meidät keksimään uusia ratkaisuja. Lisäksi on esineitä, joiden käyttötarkoituksen tiedän, mutta lapset eivät välttämättä tiedä. Materiaaleja näissä oli esimerkiksi metallia ja posliinia. Sen lisäksi on käsin tehtyjä pieniä juttuja, erilaisia kiviä, pieniä leluja ja jänniä muotoja. Uusia käyttötarkoituksia voi sitten keksiä yhdessä. Keksipurkkia voit käyttää muun muassa mallina havainnointitehtävissä, inspiraation lähteenä, uusien käyttötarkoitusten keksimisessä tai aistihavaintojen tekemisessä. Kerää keksipurkkiin mahdollisimman monipuolisesti erilaisia esineitä. Niissä voi olla paljon erilaisia värejä ja tekstuureja, joita voi tunnustella omissa käsissä. Varastossa keksipurkki on aina valmiina käyttöön. Miten sinä käyttäisit keksipurkkia? Jaa ideasi muillekin kommentoimalla alle tai tägäämällä Kahto Creative sosiaalisessa mediassa.